Uvoimassa Kajaani joella, niin tuossa on tuo voimalaitos näkyy olevan, että tuohon on mukavasti jää vesi tuohon, niin otan tämmöisen yleiskuvan kuvan tästä joesta, että ollaan täällä alajuoksussa, niin pakkasta on tuo 14 astetta ainakin, jos ei kylmempi. Ihan aika raetis on, että nyt käännyttää tänne päin poispäin ja tuolta näkyy linnan raunio. Se on talavi kunnossa linnan raunio nyt siellä. Ei se ole kummanen pakka ollut ennen, kun on vankia pitänyt tuossa linnan rauniossa. On se ollut varmaan pakkasella kylmä paikka. Silläkin on ennen tehnyt. Tuossa tuo silta on tehty tuohon linnanraunion päälle. Että siinä on pikkunen virhearvio todennäköisesti tullut, mutta ainahan niitä tullut, tekevälle sattuu. Tällä tavalla tämä näyttää tämä. Tuo on tuo hieno, tuo lossin tupa, niin minäpä vielä otan tuosta kuvaa, niin se on säilynyt ihan kaunina, että ei ole vielä kaupunki purkannutkaan. Että kyllähän se varmaan kohta purkkaa, että kaikkihan ne pitää vanha purkkoa, että eihän sitä muuten tule mitään. Tämmönenhän tämä on tämä elämän laki, yleensä nykyisin. Että otetaan tästä etupuolelta, että se on kauniit koristelut on tehty. Ja on ennen kerinneet tehdä. Ja otettavassa vielä villaus tuosta noin. Kaupunki sieltä näkyy. Sitten tuossa on nuo linnan rauniot täältä päin. Joo, eipä tässä mitään muuta kuin kiitoksia.